No niin, tervetuloa SPV:n Yhdessä vesille virtuaaliviikonlopun viimeiseen päivään, ystävänpäivään. Ja seuraavana meillä on aiheena aloita kilpaveneily, koko perheen hauska harrastus. Mulla on täällä keskustelijoina kanssani kaksi ratamoottoriveneilyä harrastavaa hurjapäätä. Isä ja tytär Adele Servin ja Sami Reinikainen. Kiitos, kun tulitte mukaan lähetykseen. Tervetuloa. Kiitoksia. Aloitetaan vaikka ihan siitä, että miten te olette päätyneet tämän lajin pariin. Sami, sinä olet päätynyt lajin pariin hieman aikaisemmin. Miten sinun tarinasi vei vauhti kilpaveneilyn pariin? No, se on tullut mun isäpuolen asiakkaan kautta tuli, että siellä se näki tämmöisiä sponsorikiitostauluja ja isäpuoli rupesi kyselemään, että mitäs nämä on, kun näyttää niin hauskalta touhulta, niin sieltä kautta sitten tuli saatiin sieltä kautta kalusta käyttöön ja ostettua ja rakenneltua, ja sitä kautta se on sitten vienyt vuodesta 1999. Menitkö aluksi vaan kokeilemaan vähän, vai oliko heti semmoinen, että Jumman kautta, nyt mä lähden ajan kilpaa? Ei, kyllä se ostettiin suoraan ilman edes kokeilua, että ei päästy kokeilemaan ennen ostopäätöstä, että kyllä se heti tuntui hyvältä. Okei. No sitten kun pääsit rattiin, niin oliks semmoinen olo, että tää on tässä? Kyllä se oli heti jo. Okei. No miten sä, Adele, sulla on kilpaveneilevä isä, miten sä innostuit lajista? Pakotettiinko? Sitten kun mä olin täyttänyt jo tarpeeksi niin kuin paljon, että mä jo saan rupea ajaa, niin sitten iskä kysyi, jos mä haluan niin kuin mennä kokeilemaan. Ja sitten me mentiin kokeilemaan ja mun mielestä se oli hauskaa, niin sitten mä aloitin. Joo. Kuinka monta vuotta tästä on? Oot sä pitkään harrastanut? Kaksi vuotta. 2 vuotta. Minkä ikäinen sä oot nyt? Mä oon nyt 10, mutta tiistain täytän 11. No, etukäteiset onnittelut sitten. Kiitos. Siitä. Mutta aika nuorena voi siis aloittaa kilpaveneilyä, eikö niin? Joo, 8-vuotiaana jo. Mikä se on se fiilis, kun ajaa kilpavenettä? Miltä se tuntuu, kun sait ensimmäistä kertaa kokeilla? No, ekaksi se jännitti kyllä aika paljon, mutta sitten se rupesi jo ekaksi kun mä lähdin, niin mä en oikein saanut sitä liukua, tai, koska mä en niin kuin uskaltanut mennä niin kovaa vielä, mutta sitten mä kokeilin uudestaan ja sitten mä rupesin jo niin kuin oppimaan, että miten se toimii ja silleen, niin, ja sitten se oli loppupelistä hauskaa. Niin. Joo. Sanoit liukua. Mitä tämä liukuminen tarkoittaa? Onko tämä niinku ihan vaan liike? Niin, eli plaaniin nousu. Niin justiin. Mikä siinä on kaikkein hauskinta siinä kilpaveneen ajamisessa? Kisoissa on uusia kavereita ja sitten se on hauskaa ajaa. Niin kuin muuten vaan ja melkein kaikki. Joo. Eikö ne startit ollut sun lemppareita aina siinä? Mm. Miten kilpaveneet, miten se startissa tapahtuu? Se on niin kuin ekaksi tulee 2 minuutin taulu, sitten se muuttuu seuraavaksi 1 minuutin tauluksi, sitten tulee 30 sekkaa ja punaiset valot, ja sitten kun ne sammuu, niin saa lähteä. Joo, te olette jossain laiturissa kiinni, eikö? Joo. Ja sitten sieltä lähdetään menemään. Joo. Okei. Ne on jänniä paikkoja. Mm. No, sitten Faijalle vähän samantyyppistä kysymystä. Mikä on niin kun siinä, kun pääsee veneen rattiin, niin mikä siinä on kaikkein kiinnostavinta ja hauskinta? No. Kyllä, no tietysti se vauhti nyt on yksi, mikä siinä kiinnostaa, ja sitten yleensäkin se kilvan ajo niin vähän nostattaa adrenaliinia sun muuta, että kyllä se on se melkein mukavin homma siinä, että pääsee ottaa mittaa
muista. Kyllä, kyllä. Joo. Mites Adele, jännittääkö sua tai pelottaako sua koskaan veneratissa? No, starteissa jännittää kyllä se aika paljon, mutta heti kun pääsee niinku startista, että on jo startannut sille, niin sitten se niinku on hauskaa sille, että silloin ei enää paljon jännitä. Joo, ja pelota ei milloinkaan niinkö? No, ei. Pelottaako isiä? Ei. Monilla saattaa olla semmoinen käsitys, kun tuossa meillä oli täällä perjantaina vieraana Sami Seliö ja Jussi Myllymäki, ja puhuttiin vähän siitä, että miltä kilpaveneily näyttää kenties sellaiselle, joka ei ole lajia harrastanut. Ja sitten jos käy katsoa YouTubesta videoita, niin sitten näkee vaan näitä valtavia offshore-monstereita tai Formula 1-veneitä, jotka menee 250 km/h, ja sitten tulee tämmöisiä kolarikokoelmia. Ja sitten joku saattaa tulla, että tämä on se totuus niin kuin tästä lajista, mutta onko kilpaveneily tämmöisenä niin kuin harrastuksena niin vaarallinen? No ei se kyllä, ne turvatoimet sun muut on tullut näissä formulaveneissäkin niin paljon eteenpäin, että kaikissa lajissahan nyt omat vaaransa on, mutta ei mun mielestä kyllä millään tavalla vaarallinen laji. Että nyt onko se viime kesänäkin, niin vaikka oli paljon junioreita ja paljon ajajia siellä, niin olisiko siellä yksi kaato ollut koko kesän aikana. Ja siinäkin ei mitään hätää kellään, että ei mitään haavereita. Joo. Ei minun mielestä kyllä vaarallista. Joo. Onko sulla saatanut pitkään kilpaa? Missä luokissa sä oot kilpailua? No, mä oon aloittanut siinä T400-luokkaa, eli mikä on vähän vastaava kuin nykyään ajetaan GT30-luokkaa. Ja siitä mä sitten siirryin Formula 4-luokkaa, mikä on vastaavanlainen kuin tämä, mutta ajettiin hieman tehokkaammilla ja kaksitahtimoottoreilla silloin. Joo. Ja sitten tämmöisiä mahalta ajettavia hydroja ajanut, missä on sitten vapaasti viritettävät metanolimoottorit ja myöskin sitten vähän pienempiä katamaraaneja, näitä Formula 5-osia, missä sitten ei ollut turvaohjaamoa. Ja nyt takaisin Formula 4-luokkaa sitten. Että. Sä oot ensi kesänä osallistumassa SM-sarjaan. Joo, kyllä. Ja minkälaisilla fiiliksillä odotat tulevaa kilpailukautta? Mukana on ennätykselliset, ymmärtääkseni 16 kuljettaja tällä hetkellä ilmoittautunut jo sarjaan mukaan. Ja mukana, voisiko sanoa, että maailman parhaat F4-kuskit? Kyllä. Vois kyllä sanoa, eikö näin? Näin voi kyllä sanoa. Että tasohan on kova, että nyt ihan hirveitä odotuksia ei välttämättä tästä ekasta kesästä vielä ole. Kaikki on uutta ja sitten on 12 vuotta, kun viimeksi ajanut katamaranivenettä, niin sanotaanko näin, että harjoitellaan tämä kesä. Joo. Mutta siis kaikki tulokset totta kai ajetaan niin hyvin ja kovaa kuin pystytään, mutta ei semmoisia hirveitä odotuksia. Että. Joo. Me ei sitä tiedä koskaan, vaan käydään niin, että otetaan Lindholmelta ja kumppaneilta luulot pois. Kyllä. mutta tosiaan katsojillekin pientä shouttia siitä, että tuossa myöhemmin vielä kerron hieman noista Race Weekendin kesätapahtumista, mutta erityisesti F4-luokka mukana 16 kuljettajaa, jossa myös viime kesän maailmanmestaruuskilpailussa sijoille 1, 2, 3 ja 5 sijoittuneet kuljettajat, että ainakaan tasosta ei jää kiinni. Todella kiinnostavia kisoja tulossa. Niin, kisoja. Minkälaisia tapahtumia tälleen niin kuin harrastajan näkökulmasta venekilpailut on Adele, silloin kun on kisaviikonloppu, niin mitä semmoisen viikonloppu aikana tapahtuu? Teette kilpaa totta kai, onko siinä jotain muutakin? No, harjoituksia on aamuisin ja ohjaajakokouksia. Ja sitten kisan, niin sit kun kaikki erät ja harjoitukset ja kaikki on ajettu, niin sitten on palkintojen jakot. Ja miten isän näkökulmasta tämmöinen kilpailuviikonloppu, niin minkälainen kokemus se on? No kyllä sunnuntai on aina aika väsynyt on, että on ne pitkiä viikonloppuja, että siinä on kumminkin varikon pystyttäminen ja sitten pitkä viikonloppu.
meidän molempien ajot siinä välissä ja sitten vielä varikon purkamiset sun muut, niin sunnuntaina varsinkin, jos on pitkiä kisamatkoja, niin onhan ne aika väsyttäviä sitten ne sunnuntait, mutta kyllä se sitten antaa kyllä. Joo. Kuulostaa tosi hauskalta ja tosiaan katsojan näkökulmasta myös, että jos tulee paikan päälle seuraamaan, niin tyypillisesti itse veneily on hurjan hauskan ja kiinnostavan näköistä. Siellä on komea meininki, mutta siinä kyljessä on sitten myös hyvin usein kaikkea muutakin jännittävää meneillään. Että ne on sitten semmoisia paikallisia, tosi kivoja tilaisuuksia. Tänään on ystävänpäivä. Oletko saanut ystäviä Adele kilpaveneilyn parista? Joo, olen. Joo. Sehän on tosi, tosi hieno juttu. Teettekö te yhdessä jotain muutakin kuin ajatte kilpaa? No välillä ollaan mulla on yksi kaveri, jonka mulla on mun pikkusisko ja sen pikkusisko, niin me ollaan kavereita. Niin me välillä ollaan just silleen vaikka jossain Pulkkamäessä tai jossain niin kuin tehdään semmoista yhdessä. Joo. Ajatteko te Pulkkamäessäkin kilpaa? Mites Sami, sama kysymys, onko lajin parissa tullut ystäviä? Joo, kyllä se on tullut ystäviä ja tuttavia, että mutta ei semmoisia sillä tavalla, että päivittäin olisi tekemisissä, mutta siis paljon tullut kontakteja ja kavereita kyllä sitä puolta. Joo. Kun itse on tässä viime aikoina lajin perehtynyt, niin tämä yhteisöllisyys näyttäisi olevan yksi semmoinen puoli, mikä aika monia harrastajia siinä sitten myös viehättää, että on se lajin tunnelma on kovasti kehuttu, että joo, mitä siellä varikolla. Toki viime kesä taisi olla poikkeuksellinen varikolla, eikö näin? No joo, kyllä se oli joo, että aikaisemmin just ollut nämä juniorit päässyt aina kisapäivän päätteeksi rantaa uiskentelemaan, mutta nyt oli siis vähän rajoitetumpaa se homma, että ei saanut käydä kaveraa toisten varikkoteltassa ja näin poispäin. Joo. Mutta toivon mukaan ne aukenee vielä normaaleiksi. Joo. Nimenomaan sormet ristiin ensi kesän puolesta. Sami, sulla on pitkä ura takana, sä oot uusi harrastaja. Mitä asioita isäsi on opettanut sulle kilpaveneilystä? Erilaisia, niin kuin, miten ajetaan ja silleen, niin kuin, kaikki, että niin kuin, miten ajetaan ja miten kannattaa kääntyä pojilla ja silleen, niin kuin, että miten niinku ja sitten vaikka jos menee jotain rikki veneestä, niin sitten et miten niinku millä työkaluilla niitä voi korjata silleen. Joo. Moottorit, se on tietenkin aika iso osa lajia. Talvikausi menee, eikö niin jonkun verran moottoreiden parissa, eikö näin? No mä tiedän oikeastaan ne moottoreita, että kun ne on nykyään standardeja mm. joo, niin mikä mun mielestä on askel kyllä oikeaan suuntaan, että sieltä puolelta ei anneta kellekään tasoitusta, että kaikki on tasaväkisin siltä puolelta. Mutta sitten taas veneen rakentaminen, korjaaminen ja sitten niin yleensäkin ylläpitäminen ja huoltaminen, että kyllä siinä talvella aika paljon saa käyttää siihen aikaa kyllä. Että. Joo. Miten jos ajatellaan kilpavenekisaa suorituksena, niin tietenkin kaluston täytyy olla kunnossa. Miten minkälaista tämmöistä niinku urheilullisuutta tai jaksamista se vaatii? Onko se niinku, mä kysyn sulta ensin, onko se rankkaa? Vaatiiko paljon voimankäyttöä ja onko hengästynyt olo kisan jälkeen? No, siis jos on se riikki aika paljon, niin kuin millainen sää on ollut, että onko niin kuin tuullut paljon, niin sitten se on aika niin kuin ohjattavaa niin kuin silleen,
vähän silleen varovaisemmin, ettei niinku tainnut lainailla niinku väärä, niinku mitenkään väärin, ettei mene ympäri ja semmoista. Joo. Miten Sami, kuinka niinku kilpailija voi niinku tavallaan ikään kuin urheilullisesti valmistautua niinku suorituksiin, et vaatiiko se mitä erityisesti nimenomaan? No kyllä se toki kyllä fyysisyyttäkin vaatii, että kyllä se ainakin itselleni on aika jokaisen ajon jälkeen aika hikipinnassa, että et niin kyllä se hyvä fyysinen kunto on kyllä eduksi siinä, että niin kyllä se, niin kun Adelikin kävi sitten kokeilemaan isomman luokan venettä GT15, niin kyllähän se sullakin hiki silloin tuli ja kädet rupesi aika makaroniksi menemään. Että kyllä se, kyllä se fyysistäkin on. Joo. Mitä Adele on sun tulevaisuuden suunnitelmat tai haaveet kilpaveneilyn parissa? Tähtäätkö pitkälle? Onko tarkoitus mennä Formula 1 saakka? No, en mä tiedä. Onks sulla esikuvia lajissa? Onko sun oma isä sun esikuva? No, joo. Joo. Tuli varmasti. Joo. Kiva. Mut sitten jos mennään tähän niinku harjoittelupuoleen, niin miten sit jos ajatellaan, että mä nyt hankin kilpaveneen ja haluaisin treenata, niin voiko mä tehdä sitä ihan missä vaan? Voiko mä lähteä vaan vesille ajaa? No periaatteessa joo, mutta siis niin olisi se hyvä olla semmoinen turvallinen alue. Kyllä meilläkin on aina turvaveneet on käytössä, kun me käydään siellä Velerolla, käydään kerran viikossa kesäisin aina treenaamassa. Joo. Niin on se ihan hyvä olla semmoinen suojaisa ja turvallinen paikka, missä käy treenaamassa. Ja turvavene on aina oltava paikalla kyllä siellä, että kun ei koskaan tiedä, että jos se vene menee nurin jostain muusta kuin omasta ajovirheestä, niin, niin kyllä se aina pitää olla sitten vene. Mutta. Joo. Eli periaatteessa missä vaan, mutta turvallisuus täytyy kyllä sinänsä niin kuin huomioida. Joo. Joo. Okay. Joo, ja mä oon ymmärtänyt tosiaan, että Suomi on tässä suhteessa kenties hieman poikkeus, että aika monessa paikassa kuulemma vaaditaan sitten lupia vesistöalueiden käyttöön ja muuta. Että sehän on kuitenkin siinä mielessä hyvä juttu. No nyt tuolla on meret jäässä. Miten te ylläpidätte motivaatiota talvikauden aikana? No, vanhoja videoita katsellessa sehän nostaa aina motivaatioa. Ja niin sitten tietysti sitä uusien tai niin kuin tulevan kauden, että ihan ajatellaan, että mitä siitä tulee, niin kyllä se motivaatio antaa ja sitten sen kaluston rakentamista ja korjaamista, niin kyllä se motivaatio sillä pysyy yllä kyllä. Joo. Mutta sitten jos kiinnostaa lajin aloittaminen, niin onko tämä kauhean tyyristä? No, junioriluokkaa kyllä lähteminen, niin se ei kyllä ole, että suht pienellä panostuksella kyllä pääsee mukaan. Että sitä ei välttämättä, ei tarvii, niin kuin Adelenkin ensimmäinen vuosi, niin ei me ostettu kalustoa hänelle, vaan vuokrattiin sitten, kun Adelen ekan kerran kävi kokeilemassa siellä Velerolla, niin, niin sitten saatiin sieltä ihan niin kuin vuokrapaikka siitä. Joo. Ja sitten pääsee näkemään, että onko se semmoinen, kun ajaa yhden kauden, että onko se semmoinen, että se tosiaan tykkää touhusta, niin pääsee helposti mukaan. Ja sitten jos tuntuu hyvältä, niin sitten voi toki ostaa sen oman kaluston. Joo. Niin ei ole mitään hirmuisia panostuksia, että ei ole kallista. Joo. Toki isommissa formulaaniluokissa niin sitten se kaluston hankkiminen, niin kyllähän se sitten maksaa vähän enemmän, mutta että ne käyttökulut on kumminkin suhteellisen pieniä. Joo. Ja eikö niin kuin tässä puhuttiin, että standardimalleilla mennään, niin silloin tavallaan, että siihen niin kuin määräänsä enempää voi myöskään upottaa. Kyllä. Mitä aloittava harrastelija tarvii? Pitää olla vene, moottori, kypärä, onko siinä kaikki? No joo, toki potkurit ja trailerit ja tämmöiset vaatii myös. Ja sitten nyt ne, mitä sääntökirjassa on vaadittavat, nämä turvavarusteet, liivit ja ajopukuja. Joo. Mutta
mainitsit sääntökirjan. Voiko lähteä tuosta vaan ajamaan kilpaa? Tarvitaanko joku lupa, ajokortti, lisenssi, tämmöinen? Joo, lisenssi vaaditaan. Ja, se on kerta vuoteen. Joka vuosi se on uusittava se lisenssi. Ja se vaatii lääkärin todistukset. Ja, että nykypäivänä ei vielä tämmöistä ajokoetta ei ainakaan vielä ole, mutta että sen saa ihan anomalla sen lisenssi. Joo, hienoa. Hienoa, hei, kiitos paljon. Mä tässä välissä niin hieman katsojille niin heittää vähän vinkkejä pahimmille vauhtipäille tai ketä lajin äärimmäiset puolet kiinnostaa, niin Race Weekend -tapahtumaa tai Race Weekend, sitä kannattaa seurata Facebookissa jo ihan senkin takia, että jokaisen kesän kisan yhteyteen arvotaan yksi kappale kyytejä kaksipaikkaisessa F1-veneessä, ja se ainakin omasta mielestä kuulostaa juuri sopivan kiinnostavan hurjalta. Ja kuten tässä tuli ilmi, niin meillä oli tässä lähetyksessä perjantaina Sami Seliö ja Jussi Myllymäki. Sami Seliö, kaksinkertainen F1-maailmanmestari, ja Jussi Myllymäki, muun muassa kaksinkertainen Offshore 3C-luokan maailmanmestari. Keskustelimme siitä, että onko Suomi maailman paras kilpaveneilymaa. Kannattaa käydä meidän YouTube-kanavalla katsomassa myös tämä lähetys, jos tämä aihe kiinnostaa. Siinä oli myös vähän laajemmin puhetta myös tästä kilpaveneilyharrastuksesta. Ja kesän kisat totta kai, niin Förbyssä 8.5. Fanran, ja varsinaiset kisat sitten Lohjalla alkaen 22.5. Raumalla, 12.6. Kuopio 17.7. Kotka alkaen 31.7. eli meripäivien aikaan, ja kausi päättyy sitten Jyväskylään 21.8. Ja eikö niin, että näissä Race Weekendin tapahtumissa on mahdollisuus päästä kokeilemaan, jos laji kiinnostaa? Kyllä. Joo. Että nämä on tämmöisiä paikkoja, mihin pääsee lajia kokeilemaan, jos se kiinnostaa. Ja ylipäätään, jos tästä keskustelusta tuli vähän semmoista kiinnostusta, että tästä voisi ottaa vähän lisää selvää, niin raceweekend.com-sivulle kannattaa mennä tsekkaamaan. Sieltä löytyy kaikki tiedot paitsi kisoista, mutta myös siitä, että miten lajissa pääsee alkuun, mistä löytyy kalustoa ja niin edelleen. Semmoinen pitää vielä tässä yhteydessä kertoa, että kokeilupäivät löytyy täällä Helsingin suunnalla, niin Brendö Seglaren seuralla niin 11. päivä toukokuuta ja 16. päivä toukokuuta. Ja niitä on suurella todennäköisyydellä luvalla sitten muuallekin Suomeen. Nimittäin on tässä aivan vastikään julkistettu, että Race Weekend, Mercury Marine ja me, siis Suomen Purjehdus ja Veneily, perustaa lasten veneilykoulun, joka tehdään siis yhdessä veneseurojen kanssa, jossa systeemissä niin sitten Mercury Marine vastaa kalustosta, Race Weekend sitten osaltaan niin kuin sen toiminnan koordinoimisesta sitten tuonne seurojen suuntaan. Ja me sitten SPV:llä niin koulutetaan tämän veneilykoulun ohjaajat. Ja kannattaa tästäkin seurata tiedottamista, uutisia tulossa aiheesta ainakin SPV:n verkkosivuille, Race Weekendin verkkosivuille ja molempien sosiaaliseen mediaan, että sitten tarkempaa tietoa on tähän luvassa. Olenkohan mä nyt sanonut kaiken, mikä on erityisen tärkeää. Hienoa. Otetaan vielä loppuun yksi kysymys, minkä mä kysyin myös Samilta ja Jussilta. Ootteko te aina vesillä kypärät päässä vai tuleeko vesillä hengailtua muutenkin? Sanottaisiko, että 97% kyllä kypärä päässä, että aika vähän on
tämmöistä normaali veneilyä tullut kyllä harrastettua, että kyllä se on ollut melkein tätä kisatouhua. Okei, no se osaltaan kertoo kyllä sitten ratamoottoriveneilyn viehätyksestä. Hei, tosi kiva. Kiitos paljon Adele ja Sami, kun tulitte meidän vieraaksi kertomaan ratamoottoriveneilystä. Nyt seuraavaksi sitten niin voitaisiin katsoa video, jossa Race Weekendin tuottama video, missä on sitten vähän tässä keskustelussa tuli jo esille vähän eri luokkia ja kalustoa, niin tuossa vähän sitten kerrotaan videossa, että minkälaisella kalustolla, minkälaisilla veneillä ajetaan kilpaa ihan sieltä pienimmistä junnuista asti, niin on vähän veneitä esittelyssä ja kuljettajia ja lajia muutenkin, ja ei muuta kuin laitetaan video pyörimään. Race, passion for powerboat racing. Race Weekend on Suomen virallinen ratamoottorivenesarja. Meillä on 4 luokkaa, SJ10, GT15, GT30 ja F4, lisäksi e-foil racing. Sarja on avoin kaikille kansalaisuuksille. Race Weekend tukee lisäksi venekerhoja juniorityössä. Me kaikki yhdessä saamme lajin jälleen kasvamaan. ISTV ja Ruutu näyttävät kaikki kilpailut suorina lähetyksenä. Tervetuloa rataveneilyn mahtavaan maailmaan. Ja näin ne sammuvat ja näin ampaistaan liikenteeseen ja Levi Paasanen saa siitä toiselta sieltä aivan äärettömänä loistavana lähdönä. Ei saa huonoa lähtöä myöskään Kasper Åström, joka on tässä vaiheessa kiinnittänyt kolmanneksi. Laine on siinä Paasasen ja Åströmin välissä. Ja voidaan sanoa, että tässä vaiheessa ainakin näyttää siltä, että pallopaikalta lähtenyt Toni Kade 54 jää vähän telineisiin. Mutta kun ensimmäiselle kääntöpohjalle tullaan, niin sen jälkeen nähdään, missä mennään. Kuka menee millekin? Siellä Levi Paasanen tulee siihen ensimmäisenä, ottaa aika hyvän eron toisena tulevaan Åströmiin. Katsotaan vielä, kun päästään tähän keltaiselle. Tässä meillä on SJ10-luokan ratamoottorivene, mikä on kansallinen luokka 8-12-vuotiaille. Kyseessä on yksi tyyppi runko, niin sanottu speed race, jolla on pituutta 3 metriä ja 10 senttiä. Paino kuljettajineen pitää minimissään olla 150 kiloa ja tämä paketti kulkee noin 50 kilsaa tunnissa. Moottorina meillä on 9,9 heppainen vakio nelitahtimoottori. Tässä on jalkakaasu ja kaapeliohjaus. Potkurina käytetään tehdasvalmisteista alumiinipotkuria, mitä voi sitten tarpeen tulleen muokata. SJ10-luokassa varusteina totta kai kypärä. Tämä pitää olla FIA tai SNELL hyväksytty, kuten esimerkiksi tämä Arain kartinkypärä. Sitten pelastusliiveissä joko tämä tavallinen oranssi pelastusliivi haararemmillä, tai voi käyttää myöskin jollailuliivejä, kunhan sieltä löytyy myöskin haararemmi. Ajoasuna on koko vartalon peittävä puku, esimerkiksi tällainen karttinghaalari, tai sitten vaihtoehtoisesti ihan tavan tuulipuku. Kenkinä suositellaan lenkkareita tai sitten tällaista tavallista karttinkenkää. Lisäksi ajohanskat on hyvä olla etenkin kevään ensimmäisissä harjoituksissa ja ekoissa kisoissa, kun vesi on vielä viileetä. Moi, olen Victoria Laine ja olen 12-vuotias ja harrastan ratamoottoriveneilyä. Moi, mä oon Veronika ja jäin 9 vuotta. Harjoittelemme meidän pikkuveljen kanssa, joka tänä kesänä nähdään lähtöviivalla. Välillä harjoittelemme myös meidän pikkuserkkumme kanssa ja
joskus myös kavereiden kanssa. No, isä osti ekana esikymppiveneen yli 10 vuotta sitten meidän serkuille, ja sitten kun me kasvoimme, niin sitten mekin alettiin ajaa. Ja olen pienestä asti ajanut veneitä. Toista luokka ampaisee matkaan juuri nyt! Ja näin lähdetään he liikkeelle. Ja kuten eiliseltä tuttua Oliver Marttinen saa loistavana lähdönä, niin saa myöskin Arthur Sundberg hänen vierestään Viki Vapaavuori, joka lähti tuosta toiselta sieltä. Hän jää tällä hetkellä. On jäämässä jopa neljänneksi, vähän riippuen siitä, pystyykö Emil Kaipio tällä punaisella numerolla 88 veneellään kilaamaan vielä siihen Viki Vapaavuoren väliin, kun mennään tuohon ensimmäiselle kääntöpojulle. Näyttää hyvin vahvasti siltä, että näin ei pysty tekemään. Vähän pomppii. Martin ottaa tällä hetkellä omana paikkana. Tässä meillä on GT15-luokan ratamoottorivene, mikä on kansainvälinen luokka 10-16-vuotiaille. Veneen minimipituus on 3 metriä ja 10 senttiä ja minimipaino kuljettajineen on 210 kiloa. Tässä luokassa meillä on 15-heppainen nelitahti vakioperämoottori. Lisäksi ajetaan teräs cleaver-potkureilla. Veneessä on jalkakaasu ja vaijeriohjaus. Hei, olen Lenni Strandberg. Aloitin 2015 vuonna ja silloin ajoin SI10 luokkaa. Siitä siirryn GT15-luokkaan, jota ajan tällä hetkellä. Mä harrastan tätä lajia sen takia, koska tässä pääsee kiertämään ympäri Suomea ja maailmaa. Tässä lajissa on mielenkiintoista vaaralliset tilanteet ja vauhti. Lajissa on kiinnostava se, kun jokainen hetki ja tilanne on erilaisia. Laji kannattaa aloittaa siellä, jos tykkää vauhdista, jännittävistä tilanteista ja mielenkiintoista hetkistä. Suosittelisin ehdottomasti kaikille lapsille, aikuisille, tytöille, pojille, miehille, naisille, että on niin kuin siitä hyvä laji, että on periaatteessa kaikkien laji, kuka vaan voi osallistua. Ja laji on helppo päästä mukaan ja saa apua, tukea, tietoa ja näin, että kyllä, suosittelen. Kilpailutapahtumissa ensimmäiseksi pystytetään varikko. Autetaan muita tiimiläisiä, että saadaan se varikko pystyyn ja kaikkien venet sinne varikkoalueelle. Sen jälkeen laitetaan vene kilpakuntoon. Parasta tässä lajissa on ilman muuta ollut se yhteisöllisyys, mitä tällaisessa tiimissä toimiminen tuo. On lukuisia eri perheitä, erilaisia persoonia, mutta kaikki auttaa toisiaan. Samoin se on tuonut yhteisöllisyyttä oman perheen kesken. Parasta on oikeastaan se yhteishenki, mikä koko varikolla on. Et kaikki niin kun puhaltaa yhteen hiileen, vaikka ollaan kilpailijoita keskenään tai näin. Että se on niin kun kaikista parasta. Et se on melkein kuin oma perhe, ketä aina nähdään viikonloppuisin. Et se on kaikista parasta. No, perheen näkökulmasta harrastus on siinä mielessä mukava, että tämä ei rajoitu ainoastaan vaan kesän, vaan tämä on kyllä ihan ympärivuotinen niin koko perheen harrastus. Eli kun on ajokausi loppunut tuossa syksyn alkusyksyyn, niin totta kai se on suunnitellaan jo seuraava kausi. Ja myöskin se, että rakennetaan kalustoa, huolletaan kalustoa ja pidetään myöskin tiimipoppoon kanssa erinäisiä palavereita. Ja eli kyllä tämä toiminta on ihan ympäri vuotista ja todella hienoa yhdessä tekemistä. Täällähän meillä oli sitten nämä splittipojut, eli 6 ensimmäistä lähti niiden vasemmalta puolelta ja seuraavat veneet sitten tämän splittipojun oikealta puolelta. Ja missä kohti se oman ajolinjan sai muuttaa? Ja missä kohtaa se oli? Aleks? Tuossa ekan pojun jälkeen, kun se on kääntynyt.
tai siinä. Joo, ollaan vapaana lähtöön ja saa lähteä ja rata on vapaa silloin. Ja keltainen, kaikki tietää taas, Lukas. Joo, eli radalla on joku vaara. Eli mitä silloin pitää tehdä? Hiljaa. Rauhallisemmin sille, että... Joo, eli ajetaan varovasti radalla. Eli siellä on joku vaara olemassa. Eli silloin on kiva kesken. Kyllä. Sammuvat ja välittömästi isketään liikkeelle. Sami Reinikainen ottaa paalupaikalta erinomaisen lähdön ja niin ottaa myöskin Noel Vänttinen. Nämä kaksi karkaavat. Kimi Eskelinen jää kyllä täysin telineisiin tässä toisen kolmannessa lähdössä. Sami Reinikainen menee ensimmäiselle kääntöpuolelle tällä hetkellä kärjessä. Noel Vänttinen toisena, Arttu Saari kolmantena, Tino Lehto neljäntenä, Tino Seppälä viidentenä ja Jenni Rantala kuudentena tällä hetkellä, mutta ensimmäisen kääntöpojun jälkeen asetelmat vähän muuttuvat. Tässä meillä on GT30-luokan ratamoottorivene, mikä on kansainvälinen luokka 14 vuodesta ylöspäin. Rungon valmistajia on useita. Minimipituus on 3 metriä ja 50 senttiä. Ja kuskin kanssa veneen pitää painaa vähintään 250 kiloa. Moottorina tässä luokassa on joko Merkuri tai Tohatsu. 30 hevosvoimainen nelitahti vakioperämoottori. Potkurina meillä on teräspotkuri, niin sanottu cleaver-potkuri. Lisäksi ohjauksena toimii vaijerit sekä jalkakaasu. Nopeutta GT30-luokan veneillä on noin 90 kilometriä tunnissa. Moi, olen Noel Vänttinen ja ajan tällä hetkellä kansainvälisesti GT30-luokassa. Aloitin ratamoottorin veneily vuonna 2012 SI-15-luokassa. Ajoin SI-15-luokkaa parissa vuotta, minkä jälkeen nousin GT-15. GT-15-luokkaa ajoin myös pari vuotta, minkä jälkeen nousin GT-30-luokkaan, minkä näette tässä minun edessäni. Laji kannattaa aloittaa sen monipuolisuuden takia ja senkin takia, että se ei ole vain kuskin harrastus. Koko perhe pääsee harrastamaan sitä. Laji kannattaa aloittaa sen takia, koska siinä pääsee matkustamaan ympäri Suomea ja ympäri maailmaa. Itse olen ajanut ympäri Eurooppaa ja tutustunut sen myötä uusiin kuskeihin ja heidän tiimeihinsä. Suomessa on parhaimmat kisat, kiitos Race Weekendit, ja tällä hetkellä maailman parhaimmat kuskit. Ja näin on paistaa nämä liikkeelle todella tasainen lähtö ainakin kärjen osalta. Otti Kempanen ottaa tässä vaiheessa kärkipaikan. Aranen pysyy edelleen ja toisena Roope Virtanen ja kolmantena. Aika lailla lähtöjärjestyksessä tullaan tuohon ensimmäiselle kääntöpojulle. Totti Kempanen ottaa oman paikkansa ja nyt tulee ainakin siinä Tuukka Lehtosella ja Jarno Vilmusella aika kova vääntö tuosta neljännestä paikasta. Nyt tulee puolestaan Virtanen ja lähtee ulkokautta hakemana Totti Kempaisesta ohitusta. Aranen seuraa siinä ikään kuin peesissä. Nyt tulee Tuukka Lehtonen. Sitten erittäin kovaa vauhtia. Jarno Vilmonen jää tässä vaiheessa viidenneksi. No niin, tervetuloa. Tässä olisi mun kilpuri. Tää on Tanskassa valmistettu Molgaard-merkkinen sprintmalli. Elikkä vene on katamaraanirunkoinen ja täysin hiilikuidusta valmistettu. Vene on vuosimallia 2020 ja tällä mä kilpailin ensimmäisen kauteni F4-luokassa viime kesänä. Vene on valmistettu turvaohjaamolla ja täältä löytyy luonnollisesti ratti, kuppipenkki, turvavyöt ja happinaamari, jos sattuu vahinko. Mun nimi on Sebastian Remy ja mun kilpaveneilyura starttasi nuorena Sipossa järjestettävissä kyläkisoissa. Ensiksi pienemmällä SI-15-mallisella veneellä pikkuluokissa ja siitä sitten swing-kuppia pari kautta ja extreme-kuppia testasin
yhden kauden verran. Ja 2017 pääsin testaamaan katamaraani Formula 4-luokkaa ensimmäisen kerran. Ja siitä se sitten kipinä tähän luokkaan lähti. Morjens! Jag heter Sebastian Remi och jag kör F4 i Estlandan Racing-teamet. Jag började köra tävlingsbåt som 8-årig i Kittoloppet och därifrån har jag flyttat mig vidare till Swingcupen och lite Extreme Cup och sen 2017 provade jag på F4-klassen och efter det så har jag inte behövt fundera på vilken klass jag vill fortsätta med. F4-kilpaveneluokka on aina ollut semmoinen luokka, jota olen halunnut ajaa. Suomessa on kova taso, hyvät järjestäjät. Tässä riittää vauhtia ja haasteita. F4-kilpaveneluokan kannattaa aloittaa monesta eri syystä. Täällä Suomessa meillä on todella hyvät kilpailujärjestäjät, kova taso, paljon kanssakilpailijoita ja hyvä meininki muutenkin. Ja tää on todella turvallinen luokka ja pääsee ajamaan maailmanmestaruudesta. Ciao, mun nimi on Tino Seppälä ja mä ajan Race Weekend Service Formula 4 luokkaa. Formula 4 on itsellä ollut se unelma, se tavoite, mistä on haaveillut pienestä pojasta asti, kun laji aloitti 9-vuotiaana. Se on suurin Suomessa ajettava luokka, ja siinä on tulevalla kaudella 2021 16 kuljettaja mukana. Mun veneen numero on 99, ja mä aloitin ratamoottoriveneilyn 2009 SI-15 luokassa, ja voitin siinä Suomen mestaruuden 2015. SI-15-luokka lopetettiin ja tilalle tuli SI-10 ja mä jäin SI-15-luokan viimeiseksi Suomen mestariksi. 2016 mä aloin kisaamaan GT30-luokassa ja mun paras kausi siinä oli 2019 SM.3 ja MM.5. Kaudella 2021 mä siirryin Formula 4-luokkaan ja vene on mallilta manninen. Mä veikkaan, että kaikki kuskit vastaa tähän samalla tavalla, eli kiinnostavinta on itse kisaaminen. Jokainen kisan viikonloppu, kisaerä ja kierros on erilainen, sillä keli vaikuttaa ajamiseen ja ajolinjoihin tosi paljon. Ajolinjat muuttuu joka kierroksella aaltojen ja tuulenpuuskien takia, ja niitä pitää osata vähän niin kuin lukea. Suomen taso on tässä lajissa maailman huippu ja itsellä se vaan lisää innostusta. Moni kysyy, että mitä me kuskit tehdään talvisin, kun vesille ei pääse. Me pidetään kuntoa yllä, esimerkiksi kuntosalilla, ja prepataan tulevaa kisakautta varten. Tämä on erikoinen laji, mikä on kasvanut ja kerännyt Race Weekend-organisaation ansiosta tosi paljon suosiota viime vuosina. Tämä laji on myös hyvä siitä, että se ei ole pelkästään kuskille, vaan koko perheelle tai tiimille. Kisakausilla tulee matkailtua paljon ja tutustuttua uusiin ihmisiin. Kisaporukka on ihan älyttömän mukava ja avulias ja varikolla on aina tosi hyvä fiilis. Mun kisoja ja niiden tuloksia voi seurata Facebookista, YouTubesta ja Instagramista. Facebookimme julkaistaan meidän kisaviikonloppujen tuloksia ja muita kuulumisia. YouTubesta löytyy videoita kaikista mun kisoista ja kisaeristä mun näkökulmasta kuskina. Instagramista löytyy myös kuvia ja tarinoita ratamoottoriveneilyyn liittyen. Nähdään ensi kaudella! Mä oon Roope Virtanen, mä oon 19 vuotta, ajan Formula 4-luokassa ja perustan Salon kilpailuihin. Mulla on tämmönen Mall Guard 2017 malli. Veneen huippunen päässä about 120 km tunnissa ja moottori toimii nelitahtinen Mercury 60 hevosvoimaa. Formula 4-veneellä ajaminen on tosi haastavaa ja raskasta. Sen takia pitää koko vuoden pitää oikeastaan hyvää fyysistä kuntoa yllä. Mä käyn esimerkiksi punttisalilla pari-kolme kertaa viikossa ja juoksulenkeillä. Kisaaminen on muuttunut paljon mielenkiintoisemmaksi viime vuosien varrella osallistujamäärien kasvaessa. Esimerkiksi ensi kaudella meitä Formula 4-luokkaa ilmoittautunut ilmeisesti 16 kisaajaa pelkästään Suomen kisoihin. Kisatapahtumat on järjestetty todella ammattimaisesti. Kiitokset tästä kuuluu Race Weekendille. Kyllä mä lähtisin GT30-luokasta. Siellä on kumminkin vauhdit vielä vähän alhaisempia ja pääsee opettelemaan sitten sen lajin muut salat. Ajotekniikka eroaa paljon, eli GT30-luokkaa, niin esimerkiksi pojulle tullessa, niin sitä ajetaan kaasun kanssa ja siirretään
painoa kropan kanssa eteenpäin. Ja sitten taas Formula 4 veneessä, niin se ajetaan käytännössä kaasupohjassa, että trimmin kanssa otetaan venettä vaan alemmas, että saadaan vesipintaa ponttoon ehi, ja sen pystyy täydellä kaasulla pystyy kääntämään pojulla, eli ei ainakaan normikelissä, niin ei tarvitse kaasua keventää ollenkaan. Ja GT30-luokan veneessä, niin siinä ollaan avo-ohjaamossa ilman turvavöitä taas kun Formula 4-luokassa, niin istutaan siellä turvaohjaamossa 6-pistevöissä. Kiitos seurasta. Nähdään kesällä. Koska lähtee? No niin, siinä saatiin mahtava tieto ja fiilispaketti kilpaveneilystä. Ja seuraavaksi pidetään pieni tauko, jonka jälkeen jatketaan vielä SPV:n yhdessä vesille virtuaaliviikonlopun viimeisiin osioihin. Meillä on seuraavana tulossa Meretniemien perhe, joidenka tarinaa maailman meriltä saadaan kohta kuulla Iinan seurassa. Ja sitten päivä päätetään katse kohti kesää -osiolla, jossa meillä on TV:ssä tuttu huippukokki Kari Kape Aihinen kertomassa hyviä kokkausvinkkejä vesille. Tuuli Petäjäsireen kertoo hieman näkymiä todennäköisesti tulevaan olympiakesään. Ja myös sitten meillä on Tapio Nirkko esittelemässä Pudehdusliigaa kaudella 2021. Kiitos. Vikla, kansainväliseltä nimeltään Snipe, on Suomen suosituin kahden hengen kevytvene. Vikla sopii kaikille, naisille ja miehille, teinistä vaariin. Viklapurjehdus on helppo aloittaa ja se tarjoaa sopivasti haasteita, onnistumisen elämyksiä, tasa-arvoista yhteisöllisyyttä ja elinikäisiä kaveruuksia. Tulevalla purjehduskaudella on tarjolla kattavasti kotimaisia ja kansainvälisiä kilpailuja sekä valmennustilaisuuksia. Viklaliitto järjestää myös kaikille avoimia TriSnipe-kokeilutapahtumia useilla paikkakunnilla. Tule mukaan katsomaan, olisiko viklapurjehdus sinun juttusi. Lisätietoja netissä snipe.fi tai Suomen Viklaliiton Facebook-sivuilla. Viklapurjehtijat onnittelevat 10-vuotiaasta Suomen purjehdus ja veneilyä.
oikein hyvää 10-vuotisjuhlapäivää SPV. Exastark Ocean Racing Society elää jännittäviä aikoja. Samalla kun meidän XP44-vene on palaamassa Itämeren avomeripurjehdusmittelöihin, on meillä lähdössä täysin uusi vaihe meidän kansainvälisessä kilpapurjehdusprojektissa. Tämän uuden vaiheen pohjana meillä on Infinity 52R-tyyppinen foilaava raaseri, jota parhaillaan valmistetaan Michiganissa USA:ssa. Heinäkuun aikana tapahtuvan veneen vesille laskun jälkeen me lähdetään metsästämään Rorkin mestaruussarjan ihan korkeimpia sijoituksia tavoitteena kirkastaa meidän 18-19 kaudella saavuttama 4. sija. Samalla me haetaan jatkoa 18 kesällä Volvo Round Island jahtreississä saavutetulle luokkavoitolle ja toivotaan, että pystyttäisiin ensimmäisenä suomalaistiiminä tuomaan tänne Härmään joku iso RORK-pokaali jostain vielä merkittävämmästä kilpailusta. Oikein hyvää juhlapäivän jatkoa, SPV! Turun Pursiseura on aktiivinen toimija ja liikuttaja, joka tarjoaa mahdollisuuksia koko perheelle kuntoliikunnasta huippu-urheiluun. Seuran kotisatama Ruissalossa on ympäristöystävällinen Roope-satama. Lisäksi Turun Pursiseuralla on 3 omaa saarta jäsenten virkistyskäyttöön. Seuran junioritoiminnalla on Olympiakomitean ja Suomen purjehdus- ja veneilyn myöntämä tähtiseuratunnus.